Ja sinne laitetaan suolaa. Ja sitä suolaa nyt pastavedessä täytyy olla tarpeeksi. Koska se suola antaa sitten maun sille pastalle. Ja jos ei siellä ole suolaa ollenkaan, niin tulee ihan mautonta pastaa. Ja sitähän nyt ei sitten viitsi syödä. Vielä vähän lisää. Joo, mä tiedän, te olitte ihan, että apua se laittoi jo kourakaupalla, mutta niin on kans iso kattila. Mä oon tässä seurannut, kuinka mamma Ornella laittaa. Ja kyllä se niin on, että sitä pitää olla tarpeeksi. Jaha, kas...